Se on, menee tuota aitaa pitkin meidän vasemmalta. Se on tuossa aidan vieressä. Kummatkin. Osumin. Ai se siellä. Hyvä. Ne juoksee oikealta puolelta taloa. Ai, että se toinen sai, mutta äänenvaimet, mä lasen jostain lävitte. No, mut ei sitä tappu. Joo. Seitsemästä. Hyvä. Oho, no, mä merkkasin näköjään verhot. Koitti heittää tänne jonnekin palopommilla. Se ei selvästikään ihan tarkkaan tiedä, missä mä oon. Mä katos tuolla. Nyt mä enää näe sitä. Joo, sori. Ne meni just katon kulman taakse.